No niin, tervetuloa taas. Tässä meillä on Score Game Mode on. Omenan makunen ja kuohuva on tämä 500 ml tuplavoimat saa, kun tän juo. Kofeiinia tässä on kuitenkin 160 mg vaan ja hiilihydraatteja 20,5. Omenainen. Kovin on omenainen. Ihan vähän semmonen happamuus taas, energia. Juomahenkinen varmaan toi B-vitamiinit, mitkä tässä on, joo, vaikuttaa. Noin vähän kädellä pitää laittaa myös. Ihan ok, ei nyt taas mikään merkittävä. Mutta kyllä tämä voisi jäädä uudestaan. 4-5.